Moikka moi kaikille! Tötterö! Täällä Sari ja Simpanssi-Anssi! Moi! Ja hei, arvatkaas mitä? Nyt on vuorossa jännittävä musavisa-haaste. Ai että, mä odotan tätä! Te ootte siis saaneet Instassa ehdottaa piirrosleffojen ja piirrosanimaatioiden niin tollasia tunnaribiisejä, joita Simpanssi-Anssi ja muut kaverit sitten saavat laulaa tänään. Joo! Ai että, mitenköhän käy? No, se selviää kohta. Tai itse asiassa nyt heti aloitetaan NYT nyt! Tiedätkö tän? Joo! Tässä tulee hirmuinen rölli. On mulla nenässä knölli. Ja sitä minä kaivelen. Ja koskaan niistä en. Olkaa hyvä, rouva Rahikainen. Mulla mitä? Nyt voitte laulaa. Mikä, tunnistatteko mikä tämä on? Kaupunkilaaksoon! Kaupunkilaaksoon! Kuunnelkaa, mikä tää vois olla? Muutit eikä pikkuneen! Muutit esityy! Mitä? Eikä se osunut kohdalleen? On vetureita 8, näkö joukon mahtavan. VR on taas myöhässä, heihin silti luotetaan. Vaikka juna seisoo taas ja matkustajat raivaa. Parhain juna tietenkin on Tuomas Veturi. Rignal on jälleen vauhti päällä. Missä, miten, miksi? Milloin, mitenkä? Kuka, miten, mihin, en voi ymmärtää. Santa, Rolle, Musti, Lilli, kaikki koirat, kutsukaa! Rinahal, Tihnahal, en osaa yhtään näitä. Ei sun tarvi pelätä. Ne on teletapi. Oot veli Uolia, oot sisko Nuoria. Aina sä törttöilet, Tauno. On paljon tehtävää, soositkin sylissä. Voisit ees erittää, Tauno. Hyvää yötä, Nalle. Piltit purkit sulkee. Piltti purkeist näkee, Nalle, monta unta. Mä tunnen sen jo kasvavan, finnin nenässäin. Uuden haasteen toteutan ja räjäytän sen näin. Kabum! No, tsuvenga, va-va-va, vi-chi-va-va. He, he, vennaa mua, vennaa mua, venatkaa nyt mua. Hirve naama, hirve oma naama. Hirve naama, hirve metin naama. Hirve naama, kauhe metin naama. Se on vain elämä. Tuotantokausi 7. Kaija Kotsik ja Sanni. Sulle kot, ystävälle kot, kot sano teille kaikille. Onpas herttaisia pieniä nallekorvuja. Rouva Rahikan, teidän pitäis laulaa tuota laulua. Ja ne on hevosia. Ihaha, ihaha, heho hirna. Kiinaa molempi, molemmat. Vaikeaa on joo, voi hankaluus.
Nalle, Nalle, oh Nalle. Hauskaa näin on. Nalle ja metsästä Nalle, nyt jalan alle. Metsällis aivan on selkäsi takana. Tätä! Halva. Tätä! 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 Ja tämän herhiläisen nimi oli Raija. Ei mikään Maija, Kaija eikä Saija. Raijalla kova nälkä on. Ruoka halu aivan mahdoton. Muumi Peikko. Peikko myy, auton alle litistyy. Tuusta kuuluu ratina. Mörkkö leikki Atinaa, hei mumilaksoon! Kyllä joku teistä oli toivonut tätä. Kuin kolima tää sohjoinen, makoli isien. Ai että, toi oli ihan mahtavaa! Joo, hyvää työtä kaikki! Ja hei, jos haluatte kuulla, nähdä lisää, niin laittakaa tähän alas kommentteja. Ja muistakaa tilata!